Mä oon tosi pahoillani. Mä inhoan hunajaa. Ja. Saku nyt on aina ollut tommonen sika. Sä sentään ennen oot ollut ihminen. Mitä se elukka teki, että sä lähit mukaan? Se oli ihan mun omaa typeryyttä. Mä enää ikin kehtaa mennä kouluun. Sitten musta tulee joku yhteiskunnan hulttio. 17-vuotias työtön alkoholisti. Silja, mä oon oikeesti todella pahoillani. Se meni överiksi. Joku kostonhimoisempi tyyppi voisi haluta pistää takaisin. Kalle, hei. Sehän oli sun kamera, vai mitä? Kuuma sauna jälkeen kylmä bis. Tän lähemmäs taivasta ei kyllä kuolematta pääse. Joo, kyllä näin on. Hyvät rahasit, mutta tänne oikeasti sauna on varmaan maailman paras keksintö. Eikö tämän vuoron pitäisi loppua vasta tasalta? Pitäisi. Avaassa mä en jaksa liikkua. Hei, mitä helvettiä? Anna tähän se kamera! Hei, sä olit tässä mukana. Vittu sika. Hei, kyllä tähän menee jo pikkasen liian pitkälle. Hei, anna mennä vaan. Lisää, lisää, lisää. Noni, se on loistava. Hei, oikeesti, en mä voi tehdä tätä. Saku tappaa mut ja varsinkin sun. Et halua perääntyä, sä ottaa mulle velkaa. Noni, jes, se on siinä. Sä oot julma. Mä tiedän. Mitä nytte? 30 kopioa, kiitos. Siis tossa seinälläks tää oli? Joo, aika hauska. Aika hauska. Onka sillä joku sairaus? Siis, niin kuin mäkin olin aina tätä Sakua läksyttänyt. Jos mä olisin vain tiennyt tämmöisestä ongelmasta. Niin, olisin mä ollut ymmärtäväisempi. Siis traumojahan tämmöisestä tulee, siis että on näin pieni. No ehkä. Ei, onks tota Siljaa näkynyt? No hei, mitä nyt? Ei helvetti. Saku, mä oon tosi pahoillani, mutta eihän koolla silleen ole väliä. Tai siis tietenkin siinäkin säännös menee jossain sentään raja. Hei! Eikö toi tässä meidän koulusta? Tämä Saku ei ole totta. Hei, no hei, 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 ettei te nyt taju, että on tehty tietokoneella. Laura! Katos tota. Oho, poikahan on ihan munakin. Kai te nyt tajutte, ettei tää kuva vastaa yhtään todellisuutta. Voi poika parempi. Että tommonen ongelma nuorelle miehelle laitettu, sä älyks käy. No voit sä nyt lopettaa toi, eiköhän koko kaupunki on jo nähnyt tää. No oot sä niin varma. Se on niin pieni, ettei sitä kukaan oikees pystynyt näkemään. Mä tapaan sut, mis ne loput on? Toi oli vika. Joo, niin varma, anna tähän nyt. No ei mulla oo mistä antaa oikeesti. Niin paitsi Kallen koneeli, josta sä käyt saman tien printtaa uusi. Jos mua huvittaa. Sun pitää vaan luottaa muuhun. Mä luotan enemmän johonkin Boris Jeltsinin johonkin raittiuslupaukseen kuin suuhun. No olihan toi nyt ihan sika hyvä läppä. Miiakin nauroi niin paljon. Miss Mia on mukaan ton nähnyt? No ei sitä oikeesti on nähnyt. Vielä. Missä se alkuperäinen kuva on? No se on Kallen koneella. Sekään luottanut muuhun.